Joo, Juha, voitko kertoa, mitä tässä nyt tehdään? Tosiaankin meinas tulla paha mieli, kun ei saatu kalaa, kun käytiin sukeltamassa, mutta onneksi oli evästä mukana, eli tätä Suurströmmin silakkaa. Avataan ihan varmuuden vuoksi kuitenkin täällä muovikassi alla tää, vaikka ihan ruokaahan tää on, ettei tässä pitäisi mitään erikoista olla. Niin. Mutta itse tykkää sillistä ja kaviaarista ja kaikista kalaherkuista, niin ei tässä voi olla mitään pahaa. Ei siinä mitään pahaa ole. Varmaan jengi vaan liiottelee tätä niinku. Pieni suhaus kuuluu. Joo, ei mitään. Mä avaan tän purkin tässä ja... Sori kun mä tärisen, kun on niin kylmä. Joo, ei se mitään. Ei se nyt niin paha hajua. Vähän niinku joku semmonen... Täällä kuitenkin tuulee, että se... Ehkä vähän helpottaa. Vähän semmonen kuin vatsatautisen niinku krapulapaska. Vähän se haju nyt. Kyllä niinku jengi liiottelee tätä hommaa kyllä ihan totaalisesti. Joo, nyt mä haistan vähän. Sinne päin vähän tuuleekin vissiin. Oi saakka. Mut tossa niinku se, että toi ei niinku mitenkään rasvasen näköistä, toi ei mitenkään suolasen näköistä. Et miten ne niinku, ei toi niinku mun mielestä krapula herkulta niinku vaikuta. Mikä tässä niinku... Onhan tää nyt aika tota... Nyt se tuoksu alkaa niinku tulee vähän. Täällä on vielä mädit mahassa. Noniin. Kaikki herkut samassa. No niin! Mätiä! On niinku sitä kirpeetä. Suolaisen kirpeetä. Onko siinä niinku etikkaa tai jotain? Vähän niinku olis. Tai sit se etikka on tullut tästä käymisestä tai jostain. Mitä vittua? Ei tää oo mitään pahaa. Kaikki YouTube ja kaikki Madventuresit, onko ne oikeesti niin nössöjä ne vittu tyypit? On tää niinku aika kirpeetä ja kalanmakusta, mutta... Ne jenkitkin söi sitä tietysti ulkona, että siellä jos on plus 30 astetta ja ei tuule, niin... Siinä voi olla tietysti eri arvoa, mitä se on aika raikas keli. No on, mutta... Kyllä mä voin tätä niinku haistella vaikka kuinka lähellä. Mutta tosi suolassa tää on silleen, että näkkäriä. Mä ihan, maistan siitä vähän. Ihan liiottelua on. Tai mä haistan ensin. Mutta ei toi nyt niinku... Ei tää niin pahaa oo. Mutta näkkärin kanssa mieluun. On se. Mutta ei se, ihan... niinku, ei se niinku miellyttävän näköistä oo. No ei, mutta tämmöstä niinku... kokonaista jotain silliä tai jotain. Haluatko ihan oman kalan? Tää niinku, on kuitenkin olemukseltaankin ihan raakan kalan näköistä. Niin on joo. Näkkärin kanssa vois mennä okei, krapulassa semmoista pikkusuolasta. Niin... Pitäisikö tuota mätiäkin maistaa vähän? Joo, on tässä kyllä semmonen tuoksu. On se semmonen kyllä aika erikoinen tuoksu, mutta... Mä oon suorastaan pettynyt tähän. Mä luulen, että niinku... Tosi suorasta. Tää on tosi haaste, mutta ei tää oo. Tosi suorasta on. Mites Risto? Otatko sä? Ei kiitos. Mulla pelottaa vähän, ei kiitos. Oisi... Mitenköhän nää munaa? Maistaa sitä, mutta... Ei päinenkään maistu mitenkään. No se on pientä popcornia. Aika kovaks ne on mennyt ne mätimunat silleen, että se on niinku rapsakkaa. Mutta niinku, jos tätä niinku ajattelis, että miltä tämä maistuu, niin et jos tätä niinku ajattelis, että maistuu ihan roskikselle, niin sitten tämä maistuu kyllä ihan roskikselle. Auringon paisteessa muhineelle roskikselle, niin sille tämä maistuu. No joo, kyllä tässä. Kyllä tässä on niinku selvä pilantuneen maku, mutta eikö tää ookin niinku...
Tämähän on mädätettyä ruokaa. Mutta miksi? Saanko? Hyvä kysymys, että miksi? Et miksi kukaan tekee tämmöstä? Se voi olla tämmönen... Onko sitä helppoa tehdä? Onko sitä sitten... Säilyykö tässä ravintoarvo? Varmaan säilytysjuttu. Joku ikiaikainen, että onhan tätä kaikki heimot ja eskimot ja muut mädättää ja kaikki hylkeet ja muut. Että... Niin, miten? Kala säilyy. Ja voi olla, että on semmonen, että tätä harjoittelee, niin tähän alkaa niinku tulla semmonen himo. Vähän niinku oliivin syönti kaikilla, että opetellaan syömään oliivia. Mua niinku eniten tässä häiritsee, että niinku... Tää on niinku niin raaka, tää on olemukseltaan vielä niinku... Tai tuoreen näköistä tää kala. Tää on niinku taas vasta kalastettu. Niin. Tää on tämmöstä niinku... Sitten taas auringossa muhineen näköistä tää. On toi haju kyllä aika vahva. No kun syö, niin sitten se haju kai haittaa enää. No se. Mut mä kaadan nää liemet pois. Mä luulen, että nää kalat riittää, mitä meillä käsissä nyt tässä on. No. Vaimoa ei kyllä tarvi varmaan koskea näillä sormilla, mä nyt ei päästä sisälle. Kyllä mä vähän vielä syön tästä, kun tää on kuitenkin harvinaista herkkua, niin... Se voisi oikeesti näkkärin kanssa olla niinku paljon parempaa. Se on krapula anjovis tyyppistä niinku systeemiä. Mutta kaikkea kun maistaa monta kertaa, niin siitä oppii tykkäämään, niin mä oon, sen takia otin 3 purkkia näitä, niin muutaman viikon päästä taas uudestaan kesän piknikille jollain porukalla tonne Kouvolan keskustaan. Lihja se niinku aika kypsyttäis tän, niin lihakin jäykistyy vähän se kypsy, mutta tää heiluu ihan kuin tuore raaka lahna, saatana. Kiitos. Kiitos. Aika kevi, aika kesi. Aika kesi homma. Sää ja kaikki tää ilman raikkaus meidän puolella, mutta no, en mä usko, että siitä niin paljon on tuossa. Ei voi käsiä päästä, kun kädet jäätyy tuohon lumeen enempää. Älä syö keltaista lumea. Tänään tuli kavereita heti haistelemaan. Niin varmaan. Hei, tää on sitten sun variksen syötti. Tää olisi jumalauta se. Jos ei tätä eläin haista, niin... Tostakin olisi ollut haulikkopaikka monta kertaa tuolla. Kun heitetään tonne virtaan, niin varmaan tulee hauki, kulle. Nousee kattomaan. Mikäs täällä? Tuoksuu. No. Kalasyöttinä. Kalasyöttinä, variksen syöttinä, justiinsa heittäis vaan. Pilkille kun kaadattiin. Niin. Virvauksen avannosta. Niin. Huhhuh. Mm-hmm.